Meidän kaikkien rakastama vanhushan täyttää pian pyöreitä vuosia. Enkä tarkoita nyt siis Sauli Niinistöä, vaan siis Suomen valtiota, koska siis Niinistö täyttää elokuussa 70 ja Suomi joulukuussa 100, vai kummin pääsi nyt olikaan. No, joka tapauksessa nyt siis vietetään Suomi 100 juhlavuotta, joten puhutaan hetki itsenäisyyden juhlimisesta. Ja sehän on ollut meille suomalaisille aina vähän kankeaa ja jotenkin synkkää, koska itsenäisyyspäiväähän juhlistaa yleensä niin, että ensin tulee telkkarista joku sotilasparaati, sen jälkeen katsellaan vähän tuntematonta sotilasta, sitten ollaankin jo hautausmaalla ja juhlinta huipentuu sitten siihen, kun katsotaan telkkarista, miten ihmiset kättelee. Näin. Ja tämän synkistelyn ennätyshän tehtiin vuonna 2013 Tampere-talon itsenäisyysjuhlassa, kun lavalle laitettiin eloton lapsi ja sitten veisattiin vähän virsiä. Pimeä korpi ja kivinen tie. Siis suomalainen itsenäisyyden juhlinta eroaa hautajaista ainoastaan siinä, että kukaan ei saa perintöä. Mut siis tuolloin vuonna 2013 kävi muuten niin, että Etelä-Afrikan kansallissankari Nelson Mandela oli kuollut just edeltävänä päivänä ja uutinen levisi maailmalle 6. joulukuuta, joten samaan aikaan kun Suomessa juhlittiin itsenäisyyttä veisaamalla virsiä, niin Etelä-Afrikassa surtiin kansallissankarin kuolemaa näin. Siis miten on mahdollista, että me saadaan meidän itsenäisyysjuhlat synkemmäksi kuin jonkun maan kansallissankarin kuolema? Mä luulen, että se johtuu meidän suomalaisten suhteesta sotaan, koska muutama vuosi sitten, kun tehtiin laaja tutkimus, jossa selvitettiin suomalaisten mielestä tärkeimmät tapahtumat Suomen historiassa, niin talvisota ja jatkosota oli 5 kärjessä. Ja suomalaisiin vaikutuksen tehneistä taideteoksista ykkösenä oli Tuntematon sotilas. Siellä 7 oli muuten Titanic. Ja Kalevala oli vasta 8. Mikä ei ole ihme, koska harvat varmaan viettää parisuhdeiltaa silleen, että hei rakas, tehdäänkö illalla poppareita ja luetaan yhdessä Kalevalaa. Mutta tämän synkistelyn takia ainakin mua vähän pelotti, että minkälainen tästä Suomi 100 juhlavuodesta oikein tulee. Mutta kun se alkoi tuossa vuoden vaihteessa, niin meininki olikin yllättävän railakas. Suomen 100-vuotisen itsenäisyyden juhlinta on alkanut. Säkin vietät tänään Suomen 100-vuotisjuhlaa, mutta mitä sinä odotat ensi vuodelta? No mä ehkä odotan sellaista, että kaikki panostaisi semmoiseen yhdessä tekemiseen ja ehkä niinku omien ja muiden niinku parhaiden kykyjen ja puolien niinku löytämiseen ja semmoiseen positiiviseen ilmapiiriin, koska se on vaan lumipalloefekti, mikä sit kasvaa syödessä niin sanotusti. Lumipalloefekti, joka kasvaa syödessä, niin sanotusti. Se, mitä Robin varmaan yritti tässä sanoa, on, että nälkä kasvaa pyöriessä. Ja siitä sitten seuraa sellainen positiivinen noidan kehä. Siis oikeesti, jos laukoo noin huolimattomia kielikuvia, niin saa kyllä katsoa itseään kantapään kautta peiliin. No, mutta miten se positiivinen lumipallo lähti sitten pyörimään? Heti seuraavana päivänä nähtiin esimerkiksi presidentin uudenvuoden puhe. Hyvät suomalaiset, me kuljemme nyt varjojen maassa tässä maailmassa. Jokainen päivä tuo sanomaa julmuudesta ja kuolemasta. No niin, päivähän sitä positiivisuutta sitten kesti siis. Kuljemme varjojen maassa. Hei Sauli, sä puhut nyt pohjoismaisen hyvinvointivaltion, et Mordorin kansalaisille. Okei, toi koko Niinistön puhe ei ollut pelkkää synkistelyä, vaan Sauli myös yritti pistää positiivisen vaihteen päälle. Tänä vuonna tapahtuu niin paljon, ettei se jää keltään meistä huomioita. Moni nuorikin varmaan havahtuu. Ai, tää onkin näin tärkeää. Ylävitoset Suomelle. Ylävitoset Suomelle. Se onkin varmaan se, mitä kaikki kuulit skidit kartsalla duunaa. Vois vielä sanoa, että Suomi on siististi cool. Mutta se oli ainakin, se yritti. Vähän niin kuin mun faija yritti, kun me katsottiin Star Warsia ja se näki eka kerran Chewbacan. Ja oli sillä, että ovatko ne vieneet nyt Lassien avaruuteen?
Se on totta, mitä Niinistö tuossa sanoi, että niitä Suomi 100 tapahtumia, niitä on paljon. Juhlavuoden toimikunnan arvion mukaan jopa tuhansia. Mutta rehellisyyden nimissä mun täytyy sanoa, että mulle tämä juhlavuosi on näkynyt lähinnä vaan Suomi 100 tuotteina. Siis on Suomi 100 pinssejä, saksia ja pipoja, mutta myös vähän luovempia ratkaisuja, kuten Suomi 100 sormisuola ja Suomi 100 pippurisekoitus. Siis harmi, ettei muuten ole olemassa sellaista kuin sinipippuri, koska sittenhän olisi jumalauta saatu sinivalkopippuria tehtyä. Mutta Suomi 100 pippurilla voi tietysti maustaa Suomi 100 jauhelihaa. Ja ateriahan on valmis, kun keittää lisukkeeksi vähän Suomi 100 tummaa makaronia, koska mikään ei ole suomalaisempaa kuin tumma makaroni. Mutta jos jollakin on nyt sellainen tunne, että vielä yksikin Suomi 100 tuote, niin mä tapan itse, niin ei mitään hätää, koska on myös Suomi 100 ruumisarkku. Ja tuossa mainoksessa vielä lukee, että kaupan päälle saa pellava paidan. Ja pellava paita onkin hyvä, koska se ei hiosta siellä haudassa. Mutta ehkä näkyvin Suomi 100-tuote on kuitenkin ollut tällä viikolla ensi-iltansa saava Tuntematon sotilaselokuva. Ja sen valmistumista on seurattu pitkään ja hartaasti. Elokuvaohjaaja Aku Louhimies suunnittelee sotaelokuvaa, joka perustuu Väinölinnan sotaromaaniin. Tuntematon sotilaselokuvaan valittuja näyttelijöitä on julkistettu. Suomenlinnassa Helsingissä kuvataan parhaillaan joukkokohtausta. Aku Louhimiehen elokuva syntyy täällä Kuhmon lumisissa maisemissa. Louhimies haluaa pitää elokuvan sisällön tarkasti salassa ensi syksyn ensi-iltaan saakka. Eli ohjaaja halusi pitää leffan sisällön salassa. Ja Ylekin kirjoitti yhden jutun otsikossa, että varo juonipaljastuksia. Juonipaljastuksia. Siitä on julkaistu se kirja ja 2 elokuvaa jo. Mitä juonipaljastuksia ne pelkäs? Siis tuskin se mikään nuoren naisen kasvutarina on. Mut nyt kaikki muuten, jotka pelkää juonipaljastuksia kotona, niin korvat tukkoon, koska Suomi häviää sen sodan. Siis ihan samalta tarinaltahan se ainakin sen leffan trailerin perusteella näyttää. Kuule siellä Vänskä. Jos sinä tarvitset oikein hyvää miestä, niin tässä on sellainen. Hävittää tää sotahan. Näyttää kyllä tosi vaikuttavalta, mutta ei mikään ihme, koska se on kaikkien aikojen kallein suomenkielinen elokuva. Mikä myös tietenkin tarkoitti sitä, että leffalle on jouduttu hakemaan useita sponsoreita, joten tästäkin on tehty oheistuotteita. Esimerkiksi Saludo myy tällä hetkellä Tuntematon sotilas kahvia, koska mikäänhän ei piristä aamulla paremmin kuin kuppi kuumaa ja jatkosodan muistelu. Sini puolestaan toi markkinoille Tuntematon sotilas siivousvälinesarjan ja Hartwall myy Tuntematon sotilas vissyä. Ja miksei myis? Koska Hartwallin tiedotteessakin sanotaan, että kuten Tuntemattoman sotilaan hahmot Rokka, Hietanen ja Koskela, myös Hartwall vissy on vahva ja itsevarma, mutta kuitenkin aina pilke silmäkulmassa. Siis miten vissy vedellä voi olla pilke silmäkulmassa? Siis silmäkulmassa voi olla kyllä vissyä, mutta silloin sä juot sitä vissyä väärin. Mutta kaiken kaikkiaan mulle oli yllätys, että Tuntemattoman sotilaan pääyhteistyökumppaneiden, kuten Valion ja Veikkauksen joukosta, löytyy myös ranskalainen hävittäjälentokoneita valmistama Rafale International, jonka hävittäjämalli on tällä hetkellä ehdokkaana korvaamaan Suomen nykyiset Hornetit, mikä on aika ovelaa loppausta ja mulle ihan ok, kunhan siinä leffassa ei ole mitään kohtausta, jossa sanotaan, että me hävitään tää sota, ellei myö saada ranskalaisia Rafale-hävittäjiä. Okei. Siis kaiken tämän juhlavuoteen liittyvän kaupallisuuden keskellä mua silti mietityttää se, että miksi me suomalaiset ei osata päästä irti sodasta ja synkistelystä, koska onhan meillä suomalaisilla muitakin ylpeyden aiheita. Esimerkiksi siinä samassa tutkimuksessa, jossa Suomen historian merkittävimpien tapahtumien top 5 oli 2 sotaa, niin kävi myös ilmi, että hyvinvointivaltion syntyä pidetään Suomessa jo tärkeämpänä saavutuksena kuin käytyjä sotia, ja että suomalaisten mielestä peruskoulu on suurempi ihme kuin talvisota. Mutta jotenkin me ei saada tätä ylpeyttä esille silloin, kun me juhlitaan sitä itsenäisyyttä. Ehkä siksi, että joku peruskoulu ei oikein taivu sellaiseksi sankaritarinaksi niin kuin sota taipuu. Mutta vaikka uusia suomalaisia sankaritarinoita on varmaan vaikea tehdä, niin ehkä pitäisi kuitenkin yrittää. Kuule sie Reksi, missä ei tarvitset oikein hyvää sijaista, niin tässä on siul sellainen.
myö hävitään nämä PISA-testit. Tuntematon opettaja. Suomalainen luokanvalvoja syö opetussuunnitelmia ja paskoo päättötodistuksia.